kauan aikaa sitten, ja he elivät onnellisena elämänsä loppuun saakka. Kuulostaa tutulta. Moni tarina alkaa klassisella aloituksella ja loppuu tunnettuun lopetukseen. Koukuttava aloitus, juonen käänteitä ja sopiva ennalta arvattava lopetus. Siinähän ytimessä on tarina. Prinsessa sai prinssin, Luke Skywalker pelasti prinsessan ja valtakunnassa kaikki oli taas hyvin. Hyvä tarina kestää aikaa ja tarinan kerronnalla on suuri vaikutus myös siellä sosiaalisessa mediassa. Onnistunut tarinankerronta somessa voi parhaimmillaan saada aikaan saman kuin perinteiset sadut, eli innostusta, rohkaisua ja oppimista. Tarinan kerronnalla voidaan myös myydä sanomaa tai tuotetta ilman, että sitä koetaan varsinaiseksi myynniksi. Ja olet aivan varmasti itsekin törmännyt tähän. Vaikka tarkoitusperä olisikin selvästi kaupallinen, tarinat voivat silti ilahduttaa, viihdyttää ja olla merkityksellisiä. Nykyisin somekäyttäjät etsivät ja hakevat merkityksellisyyttä enemmän kuin koskaan. Ja tuotteita ei enää hankita pelkästään siksi, että ne ovat hienoja, vaan koska niihin liittyy joku merkitys tai arvo. Ja tällä tarinan kerronnalla ja tarinallistamisella on niitä keinoja, miten me saadaan tuotua sitä samaistuttavuutta esille. No, miksi nämä somealustat on sitten oivallinen paikka kertoa tätä tarinaa? No, koska some tarjoaa mahdollisuuden tähän vuorovaikutteiseen toimintaan ja parhaimmillaan seuraajasta tuleekin sitten sen tarinan kertoja eteenpäin omassa somekuplassaan. Tarinoiden rakentamisessa on hyvä huomioida muutama elementti. Kohdeyleisö. Kenelle se tarina on suunnattu? Kun tarinan kohderyhmä on selkeästi hahmoteltu, on helppo lähteä tuottamaan sisältöä niin, että se uppoaa siihen valittuun kohderyhmään. Visuaalisuus on toinen tärkeä elementti tarinan rakentamisessa, on se kuva- ja videomaailma, koska kuvat ja videothan kertoo enemmän kuin 1000 sanaa. Ja pohdi, ootko törmännyt tarinaan, joka on kerrottu niin, että voit katsoa sen videon ilman ääntä, tai se kuva on rakennettu niin, että se vangitsee sen sinun katseen. Teksti. Kukaan ei pidä tylsästä tarinasta, joten on hyvä miettiä ja rakentaa tarina niin, että se on mielenkiintoinen, käyttäen myös erilaisia huomioefektejä, vaikka niitä emojita. Välillä tekstihän voi olla myös revittelevä ja rohkea, koska kukahan tykkää semmoista haljusta tekstistä siellä somessa. Huumori on myös yksi oivallinen keino, millä saadaan vangittua sitten se kohdeyleisö lukemaan tai tutustumaan siihen sisältöön. Eli tarina voi olla myös opettavainen myös siellä sosiaalisessa mediassa, jolloin me voidaan auttaa sitä yleisöä ratkaisemaan jonkun tietyn tyyppisen haasteen. Hyvä esimerkki voi olla vaikka niin, että haluat syödä terveellisesti, mutta tykkäät syödä vaikka hampurilaisia. Tässä sinulle terveellinen versio hampurilaisesta, jota voit syödä vaikka joka päivä. Ja sitten siinä somejulkaisussa lähdetään neuvomaan, että miten voit tehdä terveellisen version hampparista, jotta voit syödä sitä joka päivä ja ravintoarvot pysyvät kondiksessa. Pohdin näitä asioita, kun lähdet miettimään sitä omaa tarinallisuutta. Pohdin myös, että miten erilaiset henkilöbrändit hyödyntää tätä tarinallisuuden elementtejä siellä omassa somekanavassaan, jotta he saavat katseen vangittua siltä omalta seuraajaltaan.